Hot Rod House myy miehille bensankatkuista rock'n'rollia, juuri aiheeseen luontuvia vaatteita ja muuta sälää, ja joka lähtöön. Olit sitten rock'n'rolliin ja autoihin paneutunut mies tai nainen, tai muuten vain putiikistamme kiinnostunut. Runsaasta valikoimastamme löytyy aina asiaa. Naisille on tarjolla niin hehkeyttä kuin vahvikkaampaakin vaatetta ja asustetta. Tunnetuimpia merkkejämme ovat muun muassa Lucky 13, Dickies, De Palma, Steady, eli takit, teepaidat, hupparit, farkut, työhousut, kauluspaidat, hameet, mekot, neuletakit ja kengät. Erikoisuutena myymme myös tulisten ruokien ystäville maistuvia kastikkeita, mausteita ja marinointeja. Kauppamme löydät sekä netistä osoitteesta hotrodhouse.fi että Lahdesta osoitteesta Rautatienkatu 3, ihan siitä rautatieaseman vierestä. Käväise hotrodhouse.fi.